Terve, mä oon Ekimies 99. Joo, ja tänään me taas pelataan Super Mario 63, kuten saatte arvata tästä ihanasta musiikista. Ja nytten heti tähän alkuun. Mä kuvaan nyt videota 1080p tarkkuudella ja kertoo, onko se parempi teidän mielestä. Ja nyt mä oon laskenut peliääniä vielä vähän enemmän. Joo, ja voisi jatkaa nyt suoraan tuolla. Mä oon vähän filiaa, mutta täällä file B. Joo, täällä linnutkin näköjään alkaa laulaa ja... Ja minne meidän nyt tarkoitus on mennä ihan ensimmäisenä. Meidän tarkoituksena on mennä tuonne Heisimies Caveen. Onneksi on vähän kovalainen. Onneksi ei tarvitse tuohon äännappuun tuossa näppäimisessä tarttua. Voi ihan hyvin sitä... Voi ihan hyvin tuota kuulokkeessakin on. Kuulokkeessa äänen voimakkuudessa häiriöt kannattaa. Jos on ihan pieni mukula siinä ja tuonne puhuu, niin saa häiriöt myös kuulokkeen äänen voimakkuutta. Se olisi mun mikki päällä semmoinen. Puhu oli mun mikki päällä. Joo. Ja kun mä sen yskuttaa vähän irti, kun mä pitää ihan putsia, niin... mikkiä, niin... Mutta nyt unohdetaan kaikki mikit sun muuten, nyt otetaan... Gugged Shine Sprite. Let's go! Ja varmaan sitten edellisestä videosta sen... hienon Shine Sprite, mikä oli siellä jonnekin... Guggeded. Joo, mutta mä vaan katon, että... Starcoinit. Mielä... Anteeksi, mitä ihmettä? Miten meillä voi olla kaikki Starcoinit tästä mapista? Niin olisin muistut, että meillä on enemmän Starcoinit. Että olisi enemmän Starcoinit. No... näköjään ei ollu. Miten mä olisin vielä näitä Shigoit, kun niinku... Ne olis tämmöset mun mielestä ne on ärsyttäviä. Joo, nehän tottakai Ekimies 99 mielessä ärsyttäviä, kun ne vei ihan palasen mun HP:stä. Ei, ne ei ole sen takia ärsyttäviä, vaan ne on ihan... Mä ymmärrän, että on tarkoitus pelissä. Se on vaan se... juttu! Nyt haluun... ja sitten mä haluun nyt vaan... mä haluun pikkuisen vaan... ei nyt! Dai! Mä haluun nyt... tiedä, onks täällä mitään? Okei, no... täällä on kiva, onks täällä tai... okei, täällä ei ole mitään kivaa, mutta... moi! Sulla oli... selvästi... onks tuolla tai... tuolla kai... onks... nouse! Don't look down! Älä katso alas, se on todellakaan en ajatella. Jahas, tää oli... tää siellä... tää oli pieni... trolli, et... come on, ei tollasii trolleja saa tehdä tänne oikeesti. Ei oo, me ollaan vähän väärässä. Paikassa! Näittekö? Kun on pro skills. No ei nyt ollu, nyt ei ollu niin pro skills. Eli tän sanoen me löydettiin oikea suunta, missä on Geisuke Shine, toi... toi... onks ennen se lukittu Shine Sprite suomeksi? Koska... hei mä pyörin! Et voi peli väittää niinku, et... olisikö tästä... tää... hoverboardia. Joo, sitten Rocket Flood. Näittekö? Heittää täällä käskemään mennä alas. Okei, no hyvät sinne. We got now the Shine Sprite. Tää oli aika helppo. Vaikka mä yhdelle väitäisin, että mä oon ihan kujelta Heisimies Caves. Niin kyllä tää pikkuhiljaa alkaa nyt selkeenemään mun... excavating the 8 red coins. Mun sitten varon... että on siellä the deadly toxic meisiin lähellä. Ja toisaalta... tos Turun fruutta suoraan köyttö meidät. Mä otan tänne. Tästä alas. Muistaakseni se oli täällä. Vertical hole, koska täällä on... täällä on... täällä on niin...
Mikäs paikka? Mä en tällaista paikkaa muistanut, että tämä paikka. Tämä on tää, olikohan tää se horisontaal hallway? Joo, täältä ei pääse kyllä. Hetkinen, eihän... Tämähän on... Tää ei oo horisontaal hallway. Mä en edes muista, onko täällä paikassa siellä. Että joku on vertical hallway, niin miksi ei ole, miksi ei ole sit horisontal hallwayta? Niin. Tää nyt kyllä... Pikkusen menee nyt kyllä sinne suuntaan. Nyt se menee ees johonkin suuntaan. Use rocket sword to blast offwards and ask many hidden secrets. Okei. Okay. Ymmärrätte varmaan, mitä tuossa sanottiin jo. Et sano teille, nyt teille ihanalle yleisölleni ja katsojilleni että, ja seuraajilleni ja muille, että... Kohta mulla tulee sun kuukausi täytännöstä. Kohta mulla tulee noin kuukausi täytännöstä. Kun aloitin tube... Tää taisi olla väärä. Metal Power Upin halusin tuon. Halusin nyt me pyöritään niin kauan kunnes me mennään koko ajan tuonne oikealle. Nyt päästään tosta. Niin mä ajattelin, että katsoa kuukauden. Sieltä kun mä oon kuukauden ollut täällä tubessa. Niin mä ajattelin katsoa niinku, että pitäis kun mä siellä lukee niinku noita kommentteja, mitä mä oon saanut kuukauden aikana. Siis mä nyt sanon tässä, että spoilahan kanavani tulevaisuutta, että mä aion kyllä jossain vaiheessa tehdä. Jos siis tämä hieno kanavani saa suosiota, josta on kyllä aika varma, että se tulee ehkä jossain vaiheessa saamaan sitä, niin mä aion tehdä sellainen kivan video, että luetaan vihakommentteja. Sellaisen kivan videon. Ei! Mitä sä Mari just menit tekemään? Ei Mari noin saa tehdä. Niin, mä otan vihakommentteja sellaisen videon, ettei tehdä sellaisen. Gone back at the bullet. Ei, tuolla ei ollut mitään. Onks täällä jotain? Aha. Tonne me ei ainakaan haluta. Siellä on red coini. There is a red coin. Täällä on tällainen. Eihän ne kamera on sitä ilolla. Mä en ikinä muista, että tosta ei pääse. Noin. Oi jaar. No niin. No damn close to. Be so close to victory. So close. So dead. Dead. Tähän patriarch. Redcon map. No, tämähän on hyödyllistä. Meillä on aina ollut noin... Joo, meillä on aina noin... Nää lentävä maton nää Redconit. Jos ootte kattonut edellisen videon, niin sieltä on noin Carpet Instructionit. Ei pitää mennä tänne... Lentävän maton päälle. Täällä ei oo mitään. Red coin. Mutta mennään kluja tää lentävän matto. Flying carpet. Mä oon aina tykännyt lentävistä matoista. Ja sinne tuli meidän kaunis shine sprite. Sitten tänään nyt pieni ground pound. Noin kiitti. Ja noin. Siinä oli meidän hieno... Excavating the 8 red coins. Että varmaan mennä, nyt mennään vielä viimeiseen hienon mahan. The secret of the lake. Let's go! Ja mulle tulee sellainen hirveä niinku sellainen... Ehkä sellainen juttu, että... Onkohan toi sattunut The secret of the lake, niin liittyykö se jollain tavalla underground lake ja... Tää on hyvin vähän selkeä.
tämä mappi, että siis ei todellakaan ole vielä koen paljon selkeämpi kuin kun voisin todellisuudessa luulla, missä se ollaan. Meidän arvi. Aina on täällä paikassa, mistä ei päässy minnekään. Paitsi nyt me päästään jonnekin. Many hidden secrets, no. Show me what you got. Tuli sieltä joku niinku vielä joku secretti. Tää Falling Rocks ainakin löytyy sitten. Suoraan ground poundiin. Et tosta turbo foodi. Ah niin on metal power, kun varmaan tarvitaan muuta. Tuolta toi. Please. Mä oikin näette, et mun... The what? Okay game. Me tarvitaan 5 Silver Staria. Tämähän on oikein mukava Silver Star Lake. Tuo on toinen. Tuo on kolmas. Taisi tekee ihan kivasti niillä. Tää on neljäs. Mistä me tullaan löytämään niinku noin kaikki? Onneksi on tää hieno Vekotin käytössä, mitä me kutsutaan Turun Foodiksi. Okei, no tuolla ei ainakaan ollut. Mitään, meidän happikos loppu, meillä on enää puolet jäljellä. Kyllä täällä jostain pitää olla Where can it be? Cover Food Dippi. Se aika. Jos siellä jostain kertoo tätä pinnalla, niin tuolla. Joo, hienoa. Tuo kyllä aika paljon shiftiä hakattu. Noniin nyt. We can get through this. Noin. Happikin pysyy hyvin. Happikin. Katsotaan näkään hengittää veden alla. No niin, ainakin saati... Nyt on kaikki heisimies. Oho, en mä... Ei, älä sinne mua vielä. No täällä jotain hienoa, varmasti. Ei siitä vaan sitten. Tossa näyttää tossa joku kohta, minne saa päästä hetken. Mua kiinnostaa toi kohta, mutta se kannattaa. Ja miten me sinne päästään? On, että me mennään tästä tämän ohi. Nyt me mennään ovesta ulos. On nyt täällä main hallissa. Nyt mennään tänne. Aha, täällä on joku tämä... Täältä kun me päästiin jonnekin kivaa paikkaa. Metal Power Up. Ah, tää on täällä. Okei, no. Kyllä tämä käy. Tuompeahan ne... Täällä puhuttu yhtään. Mikäs on Secret Star? Swampin linna. Onks tää täältä niinku... Kierrotunut? Aha, ei tää ootko kierrotunut. Mä luulen, että tää on niinku se... Oot sinä kaikkaa tippuu! Veikkaat ne. Aan nyt halunnut olla ne. Tänne eteenpäin varmaan pitää päästä. Veikkaan aika vahvasti. Tästä joku. No niin, on mulle hetki, nehän menee tohon, niin. Is there something? No niin.
ei, siellä ei ollut mitään. Ja täälläkään mitään hattanut pari pomppia lisää. Ja että mä rakastan yks näitä superpomppia on sinne pomppia, kun ne on niinku... No, pikkusen erilaisia kuin Super Mario Galaxissa tai New Super Mario Bros. Esiintyvät. New Super Mario Bros. Hyvä DS, niin ne pompit. Ne on ihan erilaisia kuin Super Mario Galaxissa, New Super Mario Bros. 5 tai New Super Mario Bros. 2 tai New Super Mario Bros. Juussa tai sitten... Olis nähnyt Super Mario Odyssey ne pompit. Ne olis ihana vammaisen näköisiä kirjaimellisiä. Onks täällä päällä mitään kivaa? Ei näköjään. Mutta jos nyt hetken aikaa puhutaan siitä, että Super Mario... sitten Wompit, eli siellä on heitä kivilaatuissa, vaikka sanoin, että se ensimmäistä kertaa tässä yhdessä Super Mario 64-osassa. Niin ensin oli laastari siellä, että selkä oli murtunut. Sitten Super Mario Galaxyissa ne esiintyi ensimmäisen kerran, että... Ei! Ei ole esiintynyt tällä tavalla, vaan ne esiintyvät sillä tavalla, että ne... Ne siis esiintyvät niin, että... Että niillä oli sellainen kohta, mihin kohtaan piti osua. Ja se oli vähän silleen. Se totta kai Wompkin mikästi enemmän, että... Press Z or X, Big Boost Balkoni. Boost Mansion, joo. Jos haluatte lisätä Wompeista ja Wompeista, niin menkää tonne. Minkä tonne Big Boom on haa, welcome to my mansion, Mario. If you come up to my balcony, if you can get there, I block all doors that you humans need to get up to my balcony, maha, okay. Tell them, you are here, cable room, west chamber, basement, east tower chamber, east chamber, chamber. This door is locked. Okay, pääseks täältä mennä? Okay, täällä on kyllä. Matteet on pikkuhiljaa kärsinyt. Näin naurin se. Joo. Mut siis, jos haluatte lisätä niistä tuompeista, niin minkä ihmis kattoo siis YouTube-videoita. No on vaikka laittanut tähän videon kuvaksi pari linkkiä, että siis se nimet, että niille videoille. Videoita, nimet. Mennä pois siihen. Siitäkin oli joku sanoo kyllä mulle joskus Snapchatille sitten. Hei Ekimies, jos ei korjattu sun hiiras pois, siis mä en haluta nähdä sitä. No. Nyt muistin sen, älä tuomitse nyt se. Mä unohdin sen tossa just äsken, mut... Miks tää ettei se nyt tonne suuntaan vetämään? Tänne triple jump. Okay. Ei, näitä redboineja voi sietää. Onko aika iso tää Big Boost? Mikä tää balkoni nyt oli, kun mä tauran tän parvekkeelle päästä. Yes, staircasein päästä. Nyt saatiin bookia sinne. Siis... Okei, mä nyt tätä basementissa haluaisin mahdollisimman nopeasti pois, pääsis täältä heitä mikä vai... Eikä. Pääsetä, näkään jonnekin. Pääsi, täältä pääsi pois. Basementissa se tossa suoraan. Meidän pitää mennä tämmönen Big Boost Balkoni. Mä oon sen rakennusta. Niin tässä oli luppu, niin tänne ei pitää näkään päästä, joo. Mä en tiedä kuvittaa, mä en muista mennä kuvittaa, että se on siellä vai onko se tarkoitus, että tolle. What the heck is this? Mä toi invisibility cap, mä en tiedä tulekaan haluun. Sielläkin. Ah! Nice! Nyt toinen avain. Joo, tuolla jo. Tuolla ei oo mitään. Pääsis täältä minnekään. Tää oli tää alaosa joo. Ootko muun tapahtunut? Miks sä käsit avainta uudestaan? Mä veikkaan ihan varmasti, että se on sama avain. Toivon. No ne ei.
No, sä nyt vahingossa käytät sen toisen avaimen. Hyväksy se. Et nyt sä tänä... Tää peli korruptoitu. Niin kohta kyllä on keli. Pääsikään mitenkään ja ehkä en pääse ainakaan ilman rocket-purkkia veikkaisena kalapaisesti. Analyysin sellaisen. Joo, tää on tärkeis. Mennään tänne huusseeseen, että mennään peli korruptoitu. This big boost granted, be careful, don't sleep. Hey, machinery in operation, hey, we are not liable for any interest that might be occurred. Siinä on taas joku kyltti. If you are reading a sign, then you are standing on a trap door. Okei, no joo, sit me lähdetään heti sen kyltin kohta. Tää on sähkö, kun tää on kuitenkin noin ikkunat palaa, mutta ei minä. Voiks niin, et sanoa, että on noin ikkunat palaa? Sano, että talossa ainakin toimii valot. Voiks sanoa, että on noin ikkunat palaa? Karhankin mä jos tän vasen on semmonen ikkunat palaa? Voi ikkunat palaa? Kyllä mäkin palaa, että se on ikkunat palaa. Ei voi kyllä sanoa. Ei kyllä ole pääskään. Tähän koet koin selvittää pelintapa. Tätä juttuja mä arvasin, että tällaista arvoin. Tää oli niin selvä. Arvaus. Nyt on mun hiiri bugittaa, kun ne vielä toi suoran pystyssä. Oikeastaan. Voit mun hiiri lopettaa bugittaa sen. There is no other side of the world, so it won't open. Okei. Tämähän on varsin hauskaa. Mä nyt näitä ikkunat ei ole palasta, mutta on upaa, että kyllä nyt palata. Näin ikkunan päällä voisi seistä. Tämä on mielenkiintoista. Onko se enempää? Äänenkinpää. Ai siellä on Shines päällä. Onko se enempää seistä? Miksipä ikkunan päällä ei voisi seistä? Mäkin aina. Mäkin hei. Mitä te oikein tällä? Mäkin joka suunnuntai jätkäs keikkoinen päällä. Suunnuntai. Täällä on tällainen tuppula ovi. Onks tää mitään kivaa? Täällä ovi. Both green. Jotut golden. Vihreät ja kultaiset valot pitäis olla. Täällä on. Täällä on vihreät valkkoinen. Mä oon kirjassa tutkia ihan pirusta paikkaa, koska täällä on niin paljon, että täällä on rokettipurtti. Me halutaan kyllä takaisin. Mielestä meidän rocket food hävis. Come on! No. Mennään takaisin. Otetaan rocket food meidän. Tää oli kyllä kunnon trolli ovi. Niinku oikeesti. Hei, ovi, ei tollasii trolleja. Takasin, sit me mennään, ei me ei haluta, että Shine on tuolla vielä joku ylempi ovi. Täällä on joku toinen paikka. From these others, is it almost here, the sound of Shine, niin siellä oli. Jaha, täälläkin on Starcoin. Mä en tiedä, minkä takia mä lentelen näin paljon. Sitten vielä mennään täältä tänne alas, niin siellä ei näin. Vaan näin. Here we go! Kyllä oli aika here we go, kun me päästiin. Ja näkyy meillä on taas joku vammainen high score. Mennään uudestaan. Tuossa on joku yönnäköinen boo. Switch to the secret room. Get a grip. The ghost transport has been gobbled. Ghost secret room by getting the ghosty golden and the ghosty green switches by golly you might do. Let's go! Okay. Yeah. Joo, voitte sitä. Voitte sitä itse rukkaista.
Tuolla on jotain... Ei, tää on edes... Huono trolli, jotta... Huomisetteko? Mutta tää suoraan, paitsi... No... Se on Rocket Boardia, että... Voitko sanoa, että ihan suoraan olis päässyt. Ei! Miksi se taa? Miksi mä vaan... En mä pannut se taa. Mä en voida pannut se taa. Fyysinen mahdottomuus. X pois... Ei. Joo, ei tonne... Tonne ei pääse. Mut siellä on aurasketa. Se... Niinku... Mä veikkaan siellä aurasketa. Täällä oli tää joku... Feikki. Se ei oo kerro tonne kyllä jotenkin pitää päätyä. Tiedä, että huvittaako tää peli nyt oikein raskaasti. Okei. Okay. Täällä pääsee jonnekin. Okei. Okay. Oliko tässä nyt tää... Oliko tässä nyt tää hyötyä? Hey, don't try to move your camera. Yeah. Oh, it's mine. Okay. Okay. Don't activate this ghost in the green shades or else bad things will be falling. Gah, you activated one of the ghosts, but now might be the locket of star, okay. Mä oon hyvin pahoillani haamu, mutta niin mä oon, ryöväri. Mä oon pillageri. Mä en vois sille mitään, mä oon pillageri, mä vaan oon. Tän mä oon jälkeen mennyt kerro ikäviä, että mun tänne maan jälkeen on pakko lopettaa tää video. Tää staircase, ihan täällä on... Täällä on jotain. Mainitaanko... Ennis nämä kiinnostavat. Puteruidu. Vii. Ja täällä on retkoinen on. Okei, eli näitä switchejä pitäisi niinku, tai mä en tiedä, jääks nää niinku, nää palikat tänne niinku, ikuisiksi ajoiksi. Koska, se olisi aika mukava, että ne jäisit niitä switchejä tänne uudestaan niinku, ette, koska mulla ei mitään tietoa, missä on golden switch. Elä vaan sanoa, että aina täällä on tosi kiva juttu, että voit hälyttää, no ei näin vaan. Mä sitten ota hälyttää vettä mukaan. Äksä! Please! Se olisi... Mitä ihmettä? Kerro mitä tässä tarkoitus on. Pitääkö tässä mennä? Ei. Ei, okei. Okay. Siis, jos täällä on 2 tolpaa. Missä on sitten... Onks tää mitään? Onks tästä mitään käytetään?
sitten jonnekin. Mä nyt tonne alas haluun pudota. Okei, pudotti. Varmaan se on, jos on se lisävärää, mutta niin ei varmaan ehkä tuossa on tossa shiftit suutele. Ja pitää lähteä tästä taas basementista. Missä on toi? Golden Stage. Mä en voi kyllä sanoa kauheesta, että olen tätä peli pelannut, koska vaikka tuon että tuon peli. Missä tää siis on löytänyt, niin mä aina löysin tän pelin kerran. Joo, me ei nyt halutaan kyllä tonne. Me kyllä nyt niin halutaan tänne ylös, että me päästään tänne. Ah, täällä on. There is more things in here. On hyvin varmaan. On niin varmaan, että voi olla. Ihminen voi olla. En olekaan kovin varovainen enää. That's one reason why I really hate tätä invisibility capia, mä sinne tänne pääsin. Ei mua, mä en nyt tonne halua. Mä sen. Tää nyt jotain, sen tärkeitä juttuja. Ja kun täällä on näitä, on tää kuitenkin. I want to go on this. No, the second ghost race has been a quick ghost quest assembly east tower chamber. Ihan et sulla kuule big. Ihan et sulla kuule puu, että. Okei, mä en ole kyllä tunnusta teille. Mä en ole kyllä tunnusta teille yhden jutun. Mä sanoin, että ensimmäisessä game on todella sokkelainen. No, tääkin on aika sokkelainen, mutta ei onneksi nyt sokkelainen kuin ensimmäisessä game. Mä kyllä sanon, että tääkin on sokkeloinen, koska miksi muuten täällä olisi tollanen mappi? Siis sellainen mappi niinku, mikä nyt Onks täällä table roomis mitään näkemisen arvoista? Ei varmaan oo. Joo niin. Missä me päästäänkään sinne? East. Onks se East Tower Chamber vai East? Stairs hallway. Tää paikka veikkaa aika vahvasti. Ja se on tuolla. This is exactly the place where I like to be. Ready? Täällä on kolikko, red coin. Meillä on kohtaa tää red coin, niin. Täältä. Okei, no meillä on oikein mukavaa, kun meidän tonne sitten sinne mennään. Tämähän on oikein. Tämä on oikein hieno kartta kyllä, tämä on hieno kartta. Tonne kai päästä. Jonnekin chamberin ne kyllä halus, mutta niinku minne chamberin ne halus? Stairs hall. Voi sitä varmaan veikkaa, täältä jonnekin. Niin, tänne juu. Miten mä unohdin tänne? Mä unohdin. No nythän täällä et on. Tänkin jälkeen. Suurin koko ajan. Joo, suurena tällä hetkellä. Joo, täällä oli Joni, Switch piti aktivoida, niin sitten tulee juttu. Tää on aika jännä. Tää on muuten tää chamber, tää ei kyllä voi. Mä sanon, että ei kyllä kovin chamber oo kyllä niinku ihan niinku kokonaan. Tää on hyvin harva juttu.
Tää ei oo minkäänlaista niinku huoneita. Niinku silleen omasta mielestäni. Okei, no sitä ei käy avata, et siis on tää on. Täällä on tota pikkusen näitä haavoja. Mut ei onneks paljon. Tää yksi juttu, Star-mappi. Star... Ja puhuttu ennen yksi Star-coin, että mä olen yleensä tälleen, että mä saan ehkä ne Star-coin ennemmin kuin ne Shine Sprite. No niin, nyt meillä on taas... Nyt meillä on uusi hieno Shine Sprite. Endless Staircase is broken. Okei. Okay. Tää on. Tää on aika... Ui. Tää on. Mitäs tää on vielä? En nyt pääse suoraan tänne basementiin, mut hei, joo. Käyn siellä katsomaan, mitä täältä löytyy. Tää vie tänne, okei, no. Mennäs tää alle vielä. No. Mutta joo. Mä sanoisin, että tähän kohtaan olisi ehkä hyvä lopettaa tää video. Että kiitos teille kaikille, että katsoitte, jos pidit tästä videosta. Niin muistakaa laittaa teille ihmiset tykkästä ja muistakaa painaa... Muistakaa myös painaa sitä tilausta, jos haluatte lisää näitä videoita. Muistakaa totta kai laittaa kommenttia sitten, jos haluatte niinku lisää näitä videoita. Ja tääkin mappi on syvinnyt mun mieleen sitten. Sitten vielä. Kiitos vielä kerran teille kaikille, että katsotte. Se on nyt mun osalta. Moi moi ja hei hei!